16 rajalle. Van Bärin nosto. Tulee kohti Natsi Kutsi ja Kutsi jatkaa siinä kakkospallossa. Ollaan hetken ja viivalla kärkäpallo maalissa. Lyllä lopulta pallo menee verkkoon ja se on kyllä arvoton flipperpallo. Kosta Maanem. Supermaalintekijästä me ei Maanemin kohdalla puhuta. Ansaittu maali, voiko sanoa, turkulaisjoukkue FC Interille ja karmea. Härdelli on siellä maalilla. Ja tässä kohdassa kanta päällä tyylikkäästi painaa 24-vuotias Makedoniassa syntynyt. Seurapulma on jo ilmassa. Taustalla on Maanem, mutta loistavaa on myös Meritsin torjunta. Mutta yhtä hienosti on tilanteessa. Maalivahti Marko Meerits here. Alodi, hyvä pallo Esa Terävälle. Ei missään nimessä ole paitsi jossa Terävä. Vastassa Maanem, nyt Terävän matala keskitysyritys. Hyvin liukuu Maanem väliin ja tekee hyvä juoksa sinne. Nosa Lodin pallo myös toimittaa. Sillä Koskuksella Mäkelän kanssa saa nyt vähän niin ne pelattua itsensä hetkellisesti vapaaksi, mutta taustalta tulee. Avausmaalista ensimmäisellä puolella vastannut Kosta Maanem. Eurooppa-liigan lohkovaiheessa lähtee keskityspallo boksiin, mutta Kosta Maanem. Tästä Levadiakosesta. Väyrynen, hyvä pallo nyt siihen laitaan ja matala keskitys jälleen. Ja kukapa muukaan kuin Kosta Maanem. Tekee hyvää juoksua. Onko se Pekka Siivola, joka sinne on ehtinyt liikattaa? Kyllä vain Siivola vasemmalla nosto sinne boksiin. Maanem pääsee päineen väliin. Jurvainen. Hyvä keskityspallo kohti Mikael Forsselle. Forssell pääsee puskemaan. Siihen kakkospalloon. Pyrkii itseään pelaamaan. Ions pelaa sinne Richie Dormanille. Dorman, joka myöskin tänään pitkästä aikaa avauksessa pelaa. Klinga pyrkii ottamaan pallon uudestaan omalle johtajalle, mutta Kosta Maanem pelaa ala viistoon. Jussilaille välittömästi tilanne jatkuu. Jääsiikö vapakku annettu. Padanka eteen. Ei suinkaan Padanka, vaan Facundo. Eteenpäin Vili Ayonsille. Hyvin siinä kuitenkin puolustaa. Pitkällä Elias Ahdentaa ja kyllä löytää kyllä aivan pillin tarkalla syötöllä. Löytää Elias Ahdentaa ja siinä on kyllä lähellä tulla sitten rangaistus. Kyllä tässä voidaan näin sellaisesta puhua. Vaaran, että Antti Muurisen alaisuudessa joukkueensa ehdottomiin luotto pelaajiin. Maanem. Garsi. Jälleen hyvin katkomassa sitä tilannetta, saa pelattua pallon puolustukseen asti. Maanem levittää toiselle puolelle ja nyt on pallossa Petros Karaku. Avaa
Laineen. Harjulla. Nyt tulee kohta Manerää. Markkula tekee juoksua oikein.